Tehdään tästä pikkuankka ja ystävät. Tässä on tämmönen helistin mukana. Lehmä maistelee niityllä kukkia. Maiskis. Lammas pitää puolestaan omenista. Rouskis. Pikkuankka on valmis leikkimään ja räpyttelee siipiään. Loiskis. Yritä olla ruiskimatta vettä päälleni, naurahtaa kana. Kvaak. Niin, toinen sivu ei aukeakaan. Paikoillanne valmiit. Hep! 2 ystävystä alkavat kilpailla. Kissa yrittää saada koiran kiinni. On hauska leikkiä hippaa. Miau. Porsaalla on lämmintä ja mukavaa. Se on käpertynyt lepäämään pedissä. Ihaa, pirnahtaa hevonen. Hyvää yötä, unikeko. Röh. Huhuu. Pupu loikkii ja hyppii korkealle. Huhuu. Huhuilee pöllö lentäessään taivaalla. Sen pituinen se